Niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Tuloksen ja tervetuloa uuden videopariin ja videovlogi, päiväkirja. Juu. Taas on mennyt näin myöhään ja en ole jaksanut tehdä ja en treeni videota niin pitkään ja en ole sitten viittinyt tehdä ja niin tänään vois pistää vaan tulemaan se tämä ei oo mitään tiettyä aikataulua. Et joo. Miettikää, että tämä on jo päivä 10. Jos huomenna tulisi sitten kello 8. Et niin, jos huomenna tulisi. Ai ai. Se näkee sitten. Miettikää, huomenna on jo tiistai taas. Kerran. Joo, no tääkin on mennyt aika. Niin. Joo. Tänään tuli pieni live. Tänään ei tule varmaan enää liveä. Joo. Niin. Joo. Tänä piti tehdä kanareisikastiketta, mutta ei me sitten tehty. Kun mä sitten päätin unohtaa sen ruokakerman tonne kauppaan, niin että niin. Voi voi.
Jos huomisesta lähtien taas tulisi kello 8 jaksoja. Eilen tuli 10 ja tänään ei tule milläkään aikataululla. Hyvä, että mä heräsin päikkäreitä ennen kuin olisi ollut liian myöhäistä. Jos en olisi herännyt, niin olisi jäänyt tekemättä tämän päivän jakso. Joo. Sori tuosta pikkuisesta tauosta. Joo. Taas mun kädessä on jotain jälkiä, kun sorma painanut taas johonkin. Jos mä olen nukkunut mun käden päällä, niin ne olen tommosia hiimen jälkiä. Mutta onneksi se lähtee pois. Joo. Mut joo. Tänään töissäkin yksi työntekijä kysyi, että ootko sä palannut tekemään TikTokia? En tiedä miksi. Tai miten se on kuullut. Mä ihmettelin, en mä kyvitinyt kysyä, että mistä sä oot kuullut. Kun en oo maininnut sillä asiaa. Mut niin en mä aina muista. Sitten kun mä sanoin sille, että en ole palannut, niin sitten se sanoi, että hyvä. Mulle riittää tätä YouTubea. Tein tätä innolla enemmän kuin TikTokki.
Joo. Mut joo, mä lopetelen tämän jakson tähän ja sommo. Hyvää elokuuta kaikille! Tilatkaa kanavan elokuun kunniaksi. Elokuussa tulee paljon laista kunnon settejä, mitä ette ikinä ole nähnyt. Niin tilatkaa kanava, please! Että saataisiin mun unelma täyteen, niin tilatkaa edes elokuun kunniaksi. Hyvää elokuuta kaikille!